Kiitos Esko Jantunen, ja toisen puheenvuoron juhlivalle yhdistykselle tulee käyttämään sosiaalineuvos Pentti Lappalainen. Arvoisa ministeri, kunnioitettu kamarineuvos, puheenjohtaja, Sokeain ystävät ry:n johto. Minä mies menneisyydestä haluan myöskin onnitella tätä yhdistystä tästä arvokkaasta, kunniakkaasta ja pitkästä työstä. Se, että mä kävin jättämässä tuossa nimikorttini ja sanoin, että jos aikaa jää, niin mielelläni sanon muutaman sanan. Meitä yhdistää kaksi asiaa. Yhdistyksellä on pitkä historia, ja kun eräässä tilaisuudessa piti kertoa, että kuinka kauan on tehnyt vammaistyötä, niin joku vastasi minun puolesta: Pentti on tehnyt sitä vammaisten perustamisesta alkaen. Eli minä olen mies menneisyydestä. Mutta tuossa tilaisuudessa päivällä, niin siinä jäi muutamia asioita mieleen. Ja tuli myöskin mieleen se keskustelu, jota käytiin jo 20-30 vuotta järjestöistä For ja Of. Se oli hyvin tärkeää Suomessa, ja se oli myöskin tärkeää täällä, oli kansainvälisesti erityisesti esillä, ja näille tuli vähän erilainen arvolataus erityisesti näkövammaisten keskuudessa. Mutta minä olen itse miettinyt sitä, että tämä näkövammaisten järjestötoiminta muistuttaa vähän tämmöistä perhettä. Vanhemmat kasvattavat lapsia, heillä on tärkeä rooli siinä kasvuvaiheessa, ja sitten alkaa lapsilla itsenäistyminen, ja saattaa tulla vähän kapinavaihettakin. Ja sitten eletään, ja lapset ottavat oman roolinsa. Ja näin tässä järjestötoiminnassakin tämä alkuun tämä niin sanottu For-toiminta, hyvän tekeväisyys, niin se on ollut hyvin keskeisellä sijalla. Ja kyllä minä yhdyn Tuure Tähtiseen siinä, että kyllä se on luonut edellytykset myöskin sille näkövammaisten omaehtoiselle toiminnalle. Eikä siinä taisi mennä 20 vuotta, että niinhän se menee perheessäkin. Mutta nyt ei pidä ajatella, että kun on tullut noin paljon ikää, niin pitäisi sitten ruveta väistymään. Kyllä tänä päivänä eläkeläiset, en puhu itsestäni, vaan vähän yleisemmin, ovat hyvin elinvoimaisia, ja heillä on paljon myöskin annettavaa ja kokemusta, elämän tuomaa viisautta. Viittaan vaikkapa paikalla olevaan ministeriin tässä. Ja tänä päivänä puhutaan paljon. Ehkä tätä voisi yhdistää myöskin tähän näkövammaisten järjestötoimintaan. Palauttakaa mielinne. Ja minä toivon, että niin, se aikuistuminenhan merkitsee aina sitä myöskin, että tulee suvaitsevaisuutta. Ja ne näkevät ja näkövammaiset, jotka tekevät vammaistyötä, eivät kyllä pysy mukana siinä terminologiassa, joka vammaissektorilla muuttuu. Että kun minä olen nyt ollut vajaan 10 vuotta eläkkeellä, niin enhän minä enää näkövammaispiireissä uskalla puhua oikeastaan mitään. Nyt rohkenin, koska en mä hallitse enää sitä terminologiaa. Kun oli vammaisten vuosi, niin puhuttiin täysi tasa-arvo ja täysi osallistuminen ja tasa-arvo, mutta sillähän ei enää varmaan pitkälle pötkisi. Minulla on myöskin henkilökohtainen tarve kiittää Sokeain ystäviä todella mittavasta työstä ja siitä, että te ostitte sen Onnelan. Kun silloin laman aikana meidän kaikki
kodit olivat suurissa vaikeuksissa. Ja erityisesti Onnela, pienen yhdistyksen vetämänä, ja Seitaranta. Ja sitten myöskin eräät muut, joiden puolesta oli tehty paljon työtä ja rakennettu paljon. Niin mä tein liiton hallitukselle muistion, jota nimitin operaatio Aikalisä, koska pankit olisivat vieneet nämä paikat aivan ilmaiseksi, ne olisivat menneet konkurssiin. Eli että jos niistä kerta sitten täytyy luopua, niin ei luovuta nyt, vaan kerätään voimavarat yhteen. Ja tässä kävi nyt sitten niin hyvin, että pelastitte minunkin maineen siinä, kun siitä tehtiin ihan minun näkökulmasta katsottuna liitonkin kannalta hyvät kaupat, ja niin kävi myöskin tuolla Seitarannassa. Kiitos siitä, ja vielä kerran onnittelut, Tuure, sinulle tästä arvokkaasta nimestä. Opettele kuuntelemaan, kun sanotaan kamarineuvos, herra kamarineuvos, että säikähdä että sinä et ole tehnyt mitään, vaikka sinua kutsutaan. Minä kerran säikähdin aikanaan tuolla Savonlinnan torilla, kun olin saanut tuon oman arvonimeni, niin mä oikein säpsähdin, koska mä en oikein tunnistanut, että mikä minä olen, mutta enhän minä mitään ole tehnyt, mitä täällä huudellaan. Kiitos.